Hei, tervetuloa papin hetkeen. Minä olen pastori Vesa Julin. Jumalan valtakuntaa voi ajatella näinkin. Oli verkko, joka laskettiin veteen, joka keräsi kaikenlaisia kaloja. Kun ennalta päätetty aika oli täyttynyt, kalastajat nostivat verkon, istuutuivat ja lajittelivat kalat. Arvokalat kerättiin koleihin, mutta roskakalat heitettiin linnuille. Samoin käy aikojen lopussa. Enkelit tulevat ja kokoavat kaikki ihmiset erotellakseen pahat oikeamielisten joukosta. Ja he heittävät pahat pois. Siellä itketään ja purraan hammasta. Verkolla kalastaminen on mukavaa hommaa, vaikka se vaatiikin joskus työtä. Toki joskus voi päästä vähemmälle. Suurin osa työstä tehdään ilman minkäänlaista ennakkoaavistusta saaliin määrästä ja laadusta. Vasta kun verkkoa nostetaan, alkaa työn tulos näkyä. Vielä siinäkään vaiheessa ei tiedetä tarkkaan saalin laatua. Verkko kun kerää kaikki siihen uineet sopivan kokoiset kalat lajiin katsomatta. Viimeinen työvaihe onkin kalojen lajittelu, joka tehdään vasta rannalla. Koko saalis lajitellaan siten, että syötävät kalat erotellaan syötäviksi kelpaamattomista. Syötävät kalat puhdistetaan ja sapros, kelpaamattomat, heitetään lintujen syötäväksi. Verkko tai nuotta kerää samalla kertaa kaikki kalat, eikä kaloja ole tarkoitus eikä edes mahdollista erotella ennen pyydykseen joutumista. Tämä onkin vertauksen varsinainen ydin. Me ihmiset emme saa erotella ihmisiä, koska meillä ei ole siihen taitoa. Ihmiset kyllä erotellaan kerran taivaaseen ja kadotukseen meneviin. Se työ annetaan kuitenkin vasta aikojen lopulla enkelien tehtäväksi. Samoin kuin verkkoon joutuminen päättää kaikkien kalojen elämän. Aikojen lopussa Jeesuksen tullessa kaikki ihmiset uskonnoista tai mielipiteistä riippumatta kootaan. Ja enkelit erottelevat ihmiset saamiensa ohjeiden mukaan. Mutta eikö Raamattu opeta meille, että kaikki ihmiset ovat pahoja? Kuka silloin voi olla se parempi kala, joka otetaan käyttöön? Kannattaa huomata, että enkelit eivät erottele pahoja ihmisiä hyvistä. He erottelevat pahat oikeamielisistä, eli vanhurskaista. Vanhurskas ei tarkoita hyvää, vaan se tarkoittaa Jumalan hyväksymää. Vanhurskas on ihminen, joka on syntinen, mutta jonka Jumala on katsonut itselleen kelpaavaksi. Jumalalle kelpaavaksi ihminen voi tulla vain siten, että hän turvautuu siihen anteeksiantoon, jonka Jeesus on ristinkuolemallaan hänen puolestaan ansainnut. Enkelit eivät siis erottele tuomiolla olevia ihmisiä elämässään onnistumisen mukaan, vaan sen mukaan, onko heille kelvannut Jumalan Jeesuksessa valmistama liitto. Mitä muuta nimeä ei ihmisille ole annettu, missä voisi pelastua. Tässä on se hyvä sanoma. Rakas kuulija, sinun ei tarvitse Jumalan edessä tekeytyä miksikään muuksi kuin mitä sinä olet. Ja jos sinusta tuntuu, että sinä et ole kyennyt täyttämään sitä taivaallista mittaa, jonka mukaan sinut kerran todettaisiin hyödylliseksi ja säästämisen arvoiseksi, niin olet varmaan aivan täysin oikeassa. Kuitenkin juuri sinua varten Jumala päätti itse kärsiä hylätyksi tulemisen, jotta sinua ei kerran tarvitsisi hylätä. Tarttumalla tähän lupaukseen ja elämällä sen mukaisesti, sinua ei kerran todeta kelpaamattomaksi ja hylätä, vaan sinulla on paikka Jumalan valtakunnassa ja sen perillisenä. Näin sinun ei tarvitse pelätä
että enkelit kerran lajittelisivat sinut väärään paikkaan.